kuopaikka, eli tulit heti kadulle pihalle. No. Joo, paitsi meikä lähti väärään suuntaan heti juoksu. Vasari takana oli yksi. Vasari vasella laita yksi. Mä oon vasarilla nyt. Hotelliportaissa yksi, mä oon täällä alapäässä. Se on hoidettu, mä menen hotellissa siellä. Mä oon rekan takana täällä. Vitti, mä oon aulas. Siellä pihalla edessä. Ei kuorma hotellia kohti, mä menen takana. Joo, siellä on laseri. Mä en oo enää hotellissa. Onko toi joku... Onko se hotelli vai? Mä oon joku... Kaksi on autokorjaamme. Autokorjaamme. Yksi tulee kohta mun kimppuun. Jes, menen. Katto hoidettu. Nyt on hoidettu, yksi on siellä. Friendly, friendly. Toinen talo vasemmalta hoidettu. No, osma.
Aks tulee teitä kohti keskellä. Hoidettu. Se on korkealla, se on siellä talossa. Ammut tuon talon sisälle. Singolle. Tuon talon sisälle. Tää mikä tää edessä. Joo, se on matala talo. Matala talo. Matala talo. Se varmaan takana. Se on se takana. Kompo konekiväärää sari. On. No, se oli joku ihme vietä emputti. Ateti katolla. Hyviä. Yksi on sairaala takapiirin. Aro huoltamo. Kaatu yksi sinne. Takana vissi oli. Kopi. Snipereita keskellä. Tää on ambulanssilla väkeä. Mä saan. Keskitankka. Gas station down. Yeah, tank minus one. Kopteri tulee kohta. Puhetta yllä. Running. Mä kuolin, täällä on yksi vielä armori takilla. Se heitti granaatilta flashin, mä kuolin siihen. Mä olin vissiin kolmisia taas. Tuli vähän kuumat paikat. Vasari oikea takakulma, katsoi. Jossain tankilla. Kyllä. Mä myös tää kohta. Vasari tässä alisalla yksi. Pajan läpi voi ampua. Aikea sanas. On ready. Ready. Jatko. Jatko. Jatko.
tulee sitä lähitaistelu tänne. No elimine kyllä. Mä katsoin suoraan sairaan. Oikeeta tulee ampulastakaan. Kaksi on tutia. Rommaa mun yli. Siellä. Varo flashy, tai granaatti. Siellä heti. Tää on tehnyt. Onks se aidan takana vai missä? Mä oon tässä sairaalan takapihan. No mä yritän mennä ylös. Okei. Okay. Tää meidän lähtöpaikassa tulee yksi. No, sieltä tulee yksi. Hoidettu. Mä oon tässä ambulanssi keulaa edes ajan takana. Keskitankki. Keskitankki hoidettu. Ei ole se. Spore enemies. Yksi lähettyy keskeltä. Joo, se on lähellä. Mulla on loppua haulikosta. Lässä.